astetta haasteellisemmaksi heittäytynyt tuo puskurin irrottaminen. Täällä alla olisi nämä kuusiokolo-pultit piilossa, mitkä pitäisi saada auki. Täällä on jumakata niin ruostunut, että ei varmasti lähde auki. Tai kokeilla saisiko näitä pultteja aukomalla tämän koko puskuripaketin nyt sitten kerrallaan irti tästä. Kyllä tätä kuule näistä tullaan. Yes. No. Nyt tullaan kyllä näistä. Vittu, täältähän tullaan öljyä kuule tätä ahtoputkesta. Täällä. Joo, ois pitänyt laittaa näköjään. Siellä on langan johto, joo. Joo, ottaa käännellä johtosarjaa tästä. Joo, kaasuvaijeri. Siinä. Enkä helvetissä se lähtee.
Aasintasäännön töpseli. Tehtäis nyt hyvin väkivallaan tätä. Kohdella, se ei. Aha, se olikin niin helppo. Se on tämmöset näppärät kääntöklipsit Audilla olemassa, että jos nämä vaan malttaa suostutella auki näin. Ei tarvii särkeä näitä kaikkia liittimiä mitä täällä on. Samoin nuo johtosarjan kiinnityspisteet. Nämä on saakelin näppäriä. Sitten kun laitetaan joko uutta johtosarjaa tai tehdään just tämmösiä moottoriswappeja, tulee vähän erilaiset alipainetlinjat mitä tahansa, niin saa ne silleen nätisti kulkemaan tuolla. Ei tarvi kötöstellä niiden kanssa. Eli siinä olisi nyt polttoainelinjan klipsi auki ja toinen on perinteisellä klemmarilla ja toinen on sitten onko tuonne 16 milli avaimella sitten toinen. Pikkusen tekee alipainetta tuonne. Se on hyvä, että se menee tuonne tankkiin päin. Joo. Se on siellä. Noin. Se siirtyy sitä nätisti syrjään. Täällä on nämä karbonkanisterin. Jos me päästään sen täältä lokarin puolelta irti, nämähän mä joudan purkaa pois täältä kokonaan sitten. Siellä lokarin sisällä on tuo. Täällä on sitten tuo jarrualipaineet menee niinku tuosta. Tuosta tuonne. Irti vain. Tervetuloa remonttiohjelman maailman yrjöttävimpiä projektien kanssa. Nappasin tuossa ekuboksi irti ja ensinnä nappasin tuon kannen tuosta boksista irti. Se ei ollut enää kuin 2 ruuvilla kiinni. Ja tuli huomattua, että sinne on päässyt hieman vettä tuosta tuulilasin kautta valumaan. Onneksi ei niin paljon eikä pitkä aikaa ole valunut, että no liittimet olisi mennyt huonoksi. Samoin tuo ekuboksi, aukaisin nuo skartit boksilta. Niin ei ole nämä liittimet pahemmin kastunut. Todennäköisesti ne ei myöskään sitten hapetu, jos vaan saa nopeasti kuivumaan. Boksi on tuolla kaminan lämmössä kuivumassa. Aletaan siirrellä nuo alipainelinjat tästä
syrjää ne polttoainelinjat auki. Ilmastoinnin kompressori irti täältä. Saa tämän ilmastointipaketin sitten jätettyä tähän myöhempää tyhjennystä varten. Just kattelin ja vertasin tätä jarrualipane lähtöä tuohon dieseliin. Tää on pikkusen erilainen. Eli se tulee tuohon rintapelttiin tuolla lailla kiinni. Ja sitten tuonne alipanepumppuun. Niin. Päästään sen vaan sitten irti tuolta omastansa ja laitan sitten ton dieselin lähdön tuohon. Mä oon jo ottanut nyt hetkeksi poikkeen. Täällä joutuu muutenkin muokkailemaan tätä peltiä sitten tässä. Joo. Mä pitäis lähteä täältä kun vaan ottaa. Tiukassahan se on sekin siellä. Päästetään nyt sitten tuosta imusarjan päästä toistaiseksi. Tää sitten ottaa pois, kunhan tuon moottori on tästä saatu eestä. Saanko näätettyä? Siinä on lämmityslaitteen letkulähtö numero 1. Toinen kulkee sitten tuolla takana ja tulee tuonne kannen taakse tuonne päähän. Ja täällähän yleisesti näissä 1.8-konneissa vuottaa tää takalaippa. Sieltä menee ne tiivisteet perinteisesti. Lämmityslaitteen letkut olisi nyt irti. Pikkusen lirahtin nestettä sinne, mutta ei se niin vaarallista ole. Sieltä pitäisi alkaa nyt polttailemaan no moottorin ja vaihdelaatikon väliset pultit auki. Pitää vähän tunkata tätä moottoria ylöspäin. Saapi sitten tuolta moottorikehdon alta tuolta pultattua loput. 3 pulttia auki. Moottorin tuona pultit auki. Sitten sen pitäisi kaiken järjen mukaan siitä lähteä irti. Tietynlainen sorminäppäryys näissä hommissa on ihan positiivinen asia. Taitaisi olla nyt ne yläpään pultit kaikki irti sieltä. Tämmönen kitkarääkke on tosi hyvä tämmöisissä paikoissa, minne se vaan mahtuu. Tällä pystyy tekemään todella pientä liikettä. Silti se pyörii se pultti tai mutteri tuolla
Löytyy. Nää lähti tosi hyvin irti, kun laittoi kiinnileikkaamisen estoainetta tuonne pultteihin. Ja haittaa vaikka vähän ruostettakin. Se ei ainakaan leikkaa kiinni sitten. Tässä on putki irti. Tämä ei tältä... Ei se tämä hut tulee. Saapi jää sinne pohjan alle. Täältä on näköjään ruvettu aukaisemaan näitä alapuolen pulttia. Olisiko jopa niin hyvä tuuri? Olisiko ne alemmat jo otettu valmiiksi irti, niin vähän säästyisi sitä työaikaa tässä. Mitä? Ilmastoinen hihnan kiristi löysälle. Yleisesti jengi on aika paljon dikkaa. DJ Dadoakin tulossa ja kohta Expansionas vuoroa täällä. Ja 5 toiveita. Niitä toteutellaan tällainen perjantaina. Nini laittoi mulle viestiä WhatsAppiin 0401836576. On tänään synttänyt. Ikä en tietenkään kerro, mutta vihjaan sen verran, että 5 vuonna tahtossa on heti Kompressori on irti. Moottorikumityynyjen mutterit on irti. Alavesiletku saapi tippasta siinä. Ja nyt vaan tuosta etukannattimista tunkattaan sitä ilmaa. Katsotaan ne alapuolen pultit vielä. Kannattaa varmasti lähteä. Mahtuu varmasti nousemaan. Ei tule yllätyksiä. Lisää vahinkoja. Siellähän ne pultit paljastui. Melkoisessa paskakerroksessa on. Turkin täällä. No niin, nyt sinne näkee vähän paremmin kun putsasin nuo pultit. Eli mitä pultteja tarkoitin. Ja tehän näyttää. No ihan saakelin näppärä työkalu tämmöiseen ahtaten paikkojen puhistukseen. Tämmöisiä saapi ihan... Olikohan nyt Tokmannilta ostettu siivouspuolelta. Joskus löytyy näihin autohommiinkin käyttötavaraa. Kahtakaa yhdellä sormella. Ei me Wheeler Dealersissäkään näin hyvin. Nyt sieltä olisi kaikki pultit pois. Saapi tunki
Hiisat tuo pois ja tuo moottorin ostimen viritellä seuraavaksi. Sieltä löytyi sitten vielä yksi bonuspultti. Ja mikä nyt on sitten tämä bonuspultti? Niin se on yleensä siinä vaiheessa, kun ruvetaan jotain repimään oikein voimantunnossa irti. Jotta yleensä saadaan kappaleeksi jostakin. Siinä vaiheessa huomataan, että täällä olikin tämmönen bonuspultti. Siinäpä se keikkuu. Kattii pakoputki pois ja